Onko MEPCO-allekirjoitus käytössä, mutta ei vielä täysimääräisesti? Hyödynnätkö jo kaikkia MEPCO-allekirjoituksen ominaisuuksia? Oletko kenties jo pohtinut MEPCO-allekirjoituksen jatkokehityksenä näitä? Ensimmäiseksi. Kaikki allekirjoittamasi sopimukset voivat sisältää lisäksi liitteitä, tai ne voidaan allekirjoittaa ilman liitettä. Molemmat vaihtoehdot ovat mahdollisia samalta allekirjoitusprosessilta. Seuraavaksi työtodistus, joka sisältää koko työhistorian, voidaan allekirjoittaa sähköisesti, jolloin työtodistus tallentuu MEPCOon henkilön tietoihin. Kolmantena allekirjoittaja voidaan valita lomakkeen täyttämisen yhteydessä. Tämä sopii erityisesti tilanteisiin, jolloin oma virallinen esihenkilö on poissa ja allekirjoittajana toimii joku toinen organisaation virallinen allekirjoittaja. Ota minut mukaan mentoriksi, yhdessä tekeminen on tehokkaampaa ja vaivattomampaa. Yhteystietoni löydät videon alta kommenteista.